No niin, tällä videolla kerron omasta tavastani käyttää Google Classroomin kommenttityökalua ja sitä kautta kommenttipankkia ja vielä rubriikkeja, eli aineen korjauksesta ja kommentoinnista pitkälti tämä video. Tässä taustalla on nyt kuvitteellinen Classroom-ryhmä. Täältä nämä nyt useimmiten mulla näyttää, mutta tämä ei ole siis aito ryhmä. Täällä on yksi opiskelija, joka on nyt palauttanut sitten tekstin, ja täällä näkyykin, että mulla on rubriikkikin siellä käytössä. No, mä oon nyt valmiiksi tämän sitten avannut meille tänne, niin ei mene latailuihin aikaa, ja huomaan, että täällä on heti vähän jotain sanajärjestyshäikkää, niin maalaan sen, painan plussaa, sitten painan shiftiä, eli sitä paksua nuolta vasemmalla näppäimistössä, saattaa löytyä oikealtakin puolelta, ja sitten 3, eli saan ton risuaidan. Ja nyt se tarjoakin mulle päälauseen sanajärjestystä, mutta yleensä mä tänne kirjoitan pää, jolloin se siis etsii mun kommenttipankista kaikki kommentit, joissa on tää pätkä pää. No nyt se päälauseen sanajärjestys oli se, mitä haettiin, ja pistetään siihen opiskelijalle kommentti. Sitten täällä näyttäisi olevan verbitaivutusongelmaa, tehdään sama juttu. Nyt mä usein kirjoitan tähän vitai, koska jos mä lähden kirjoittaa ver, niin se ei välttämättä aina anna kun mulla on kaikkia muitakin verbitaivutusjuttuja. Mutta joo, niin siihen nyt sitten verbitaivutuskommentti. Ja nyt siis, kun täältä katsoo, niin mulla on siellä lyhyesti ohjeistus tähän kohtaan ja vielä lisämateriaalia. Eli jos tästä klikkaa, niin pääsee sitten tämmöiselle sivustolle, missä on tämä esitys ja sinne latautuu videotakin, jos semmoista haluaa katsoa ja muuta materiaalia ja harjoituksia. No, jos mä haluan lisätä tämmöisen kommentin kommenttipankkiin, nyt tämä siis oli siellä jo, niin mä painan 3 pisteestä ja painan lisää kommenttipankkiin. Ja kommenttipankki löytyy semmoisesta osoitteesta kuin classroom.google.com/g/cm. Toki vaatii sen, että mä oon kirjautuneena sisään, että sieltä aukeaa ne mun kommentit. No, sitten rubriikkeihin lyhyesti. Eli nyt kun mä oon rubriikin luonut sinne, niin mä voin täältä suoraan painaa 8, ja se antaakin mulle tuosta A2.1, ja otan tuon arvosanan tuosta vielä pois, kerron kohta miksi. Eli näitä rubriikkeja pystyy tänne lisäämään, taas täältä joku, vaikka nyt toi tehtävä ja muokkaa tehtävää, niin päästään katsomaan. Eli täällä lukee tämmöinen plus-rubriikki. Mä voin luoda uuden, käyttää uudelleen tai tuoda Sheetsistä. Jos mä nyt lähtisin luomaan uudelleen, niin tänne pitää kirjoittaa, että mistä on kysymys. Ja sitten tänne voi laittaa niin monta pistettä kuin haluaa tälle tasolle ja sitten tason nimen ja kuvauksen. Eli jos mennään takaisin tänne, niin mä oon siis kirjoittanut tason nimeksi vaikka B1.1. Wow! Antanut sille 10 pistettä tälle tasolle ja sitten sen kuvauksen kirjoittanut siihen alle. No nyt mä palautan tämän työn kuvitteelliselle opiskelijalle ja hypätään hänen Classroomiin katsomaan. Eli nyt se, mitä hän näkee täällä, niin on se mun rubriikin käyttö. Eli hän pystyy täältä katsoa, näähän on nyt copy-pastattu mun käyttämistä kielen taitotasokuvauksista. Ja sitten hän pääsee katsoa omaa tekstiä, ja kun hän vie hiiren siihen keltaisen päälle, niin hänelle tulee tänne tämä mun laittama kommentti. No nythän tässä Classroomkin osaa sen, tai Google osaa sen verran hyvin ruotsia, että hän pystyisi täältä vaan klikkaamaan nämä oikeat muodot niin halutessaan, ellei hän ole tätä toimintoa ottanut pois. No, leikitään, että hän olisi nyt prosessoinut näitä kielioppiasioita oikein huolella, ja hän tulee tänne palauttamaan tehtävän, ja
näin, ja siis hänellä luki täällä äsken puuttuu, koska mä en ollut antanut hänelle arvosanaa. Eli jos vaan suinkin mulla on aikaa, niin mä en anna sitä arvosanaa ennen kuin opiskelija on katsonut ne mun kommentit ja korjaukset. Ja nyt mä täältä näen, että okei, hän on korjannut nämä asiat. Ehkä mä tosta vielä ton pilkun napsasisin pois. Ja nyt mä voin laittaa tänne sitten hänelle arvosanan, jolloin hän saa sen työn sitten tänne takaisin. Ja näin mä täytyy päivittää tuolta, jotta saadaan sitten se tänne meille näkyviin. Noin. Nyt hänellä on siellä arvosana ja edelleen näkyvissä se alkuperäisen työn ikään kuin taitotasokuvaus ja minkä arvoinen se oli ennen näitä korjauksia. Tällä tavalla käytän itse Classroomia ja rubriikkia ja tuolta kommentointityökalua. Toivottavasti tästä on sulle jotain apua.